Lämpimästi tervetuloa kaikille teille sinne linjoille Agrologien liiton toiseen Uratarina-infoon. Pidetään napakka tunnin tapaaminen, jossa kuullaan tänään 3 agrologin uratarinat. Tilaisuuden aluksi asiantuntija Jukka Heikkinen Ruokavirastosta kertoo oman tarinan ja sen jälkeen Mela-asiamies Teemu Laitakoski maatalousyrittäjien eläkelaitokselta kertoo tarinan ja sitten kolmantena kuullaan viestinnän ja hankehallinnon asiantuntija Leena Jokisen uratarina Nauta Suomesta. Ja tosiaankin niin käytännön asioista sen verran, että pidetään nuo mikit kiinni. Jokaiselle alustajalle on tuossa varattu 20 minuuttia aikaa, eli suurin piirtein varttitunti esitykseen ja sitten lyhyesti muutama kysymys. Ja tämä tilaisuus nauhoitetaan viimeistä osuutta lukuun ottamatta, joten huomioikaa, jos haluatte esittää sellaisia kysymyksiä, että ette halua, että ne menee tuonne tallenteeseen, niin ne voi ottaa sitten ihan lopuksi. Ja tosiaankin tullaan sitten laittamaan linkki meidän jäsenille ja tämä tulee avoimeksi linkiksi, joten pikimmittä puheitta en vie napakalta tilaisuudelta aikaa, vaan tosiaankin tervetuloa ja päästetään ensimmäisenä Heikkisen Jukka ääneen. Ole hyvä, Jukka. Joo, päivää vaan kaikille ja laitan tuon jaon päälle. Eli nyt pitäisi kuulua ääni ja näkyä kuvaa. Näin näkyy. Hyvä. Joo, tosiaan Heikkisen Jukka on ja tässä minun uratarina. Tämä olikin aika mielenkiintoinen ruveta taaksepäin katselemaan ja miettimään, että mitähän kaikkea sitä on tullut tehtyä. Ja lähinnä nyt tässä tietysti tähän työura oli jo jonkin verran ennen agrologi-aikaakin, mutta nyt tässä sitten ehkä enemmän tähän agrologi-puoleen sitten keskityn. Joo. Tosiaan minähän olen Kuhmosta lähtöisin Kainuusta. Siellä on syntynyt ja parikymppiseksi asti asunut ja sieltä aika syrjästä, voisiko sanoa näin, että yläasteaikaan niin koulumatka oli 50 kilometriä suuntaan, että semmoinen kotipaikka on semmoinen vanha, minun aika ei enää ollut maataloustoimintaa, mutta muutama vuosi ennen minun syntymää niin on lehmät lähtenyt siitä tilalta pois. Semmoinen hyvin pieni tila sitten ollut. Ja sitten valmistuin ylioppilaaksi Kuhmon yhteislukiosta ja sen jälkeen armeija. Tämä on aika tämmöinen perinteinen polku. Ja sitten armeijan jälkeen oikeastaan alkoi se miettiminen siitä, että mitä sitä oikein niin kuin haluaisi isona tehdä. Ja tosiaan tuossa nyt muutama kuva sitten, että mitä tuli siinä sitten tehtyä, että töitä ja myöskin sitten olin pari vuotta tuolla Kajaanissa ammattikorkeakoulussa opiskelemassa insinööriksi. Mutta sekin oli vähän sitten, että silloin kun miettii, että minnekä sitä hakisi kouluun, ja tämä agrologikoulu oli jo silloin niin kuin mielessä, että tuntui niin kuin alana tosi mielenkiintoiselta. Mutta sitten kävi tuolla ammatinvalinta psykologin juttu sillä siinä vaiheessa, kun armeijan jälkeen, sillähän oli kaikki nämä palvelut käytössä, kun ei ollut sillä hetkellä töitä ja muutenkin, että kun ei semmoista selkeää suuntaa, että mitä lähtisi opiskelemaan, niin se ei oikein osannut arvostaa agrologiopintoja ja se sanoi, että ei kun vaan insinööreille aina töitä riittää, että sinne vaan insinööriksi lukemaan, että olisi vaan pitänyt silloin uskoa sitä omaa intuitiota siitä, että ehkä se on parempi, jos olisi mennytkin suoraan silloin jo agrologiksi opiskelemaan, mutta
nyt se meni näin, että oli tosiaan niitä pari vuotta insinööriopintoja ja sitten oli töissä eri paikoissa siinä sitten opiskelujen ohessa ja sitten kaikenlaista varastomiehen työtä ja muuttomiehen työtä ja oli maatiloilla töissä ja lunta aurasi ja kaikkea tämmöistä. Ja tosiaan Helsingissäkin kävin sitten välillä jo vähän katselemassa, miltä se maailma näyttää sieltä käsiin. Ja no sitten kuitenkin siinä 2005 vuonna niin mulla oli niinku, siinä vaiheessa sitten jo mietin, että joo, että kyllä se työura taittaa vielä mennessä, että mulla oli paikka olisi ollut tuonne huolintaliikkeeseen sinne rajalle, kun sehän on Kuhmo rajakaupunki ja siellä sitten vielä rajaliikenne oli vilkasta siihen aikaan ja tavara kulki kiskoilla ja rekoilla niin raja yli, niin sinne olisi ollut paikka, mutta samalla sitten niin piti myöskin päättää, että oli paikka tuonne agrologikouluunkin ja valin sitten kuitenkin, että silloin 25-vuotiaana, että jos sitä mennään vielä kouluja käydä, niin kyllä se nyt pitää tässä vaiheessa tehdä niin. Ja lähdin sitten tuonne Kitteelle opiskelemaan agrologiksi. Ja sehän kantoi paremmin ne opinnot sitten tuolla, kun oli semmoinen aihe, mikä kiinnosti. Ja valmistuin sitten, no 5 vuotta siinä meni, mutta valmistuin sitten 2010 kuitenkin. Että se kuitenkin aina töitä tehnyt siinä sitten opintojen ohella, niin välillä ne sitten vähän kärsi sitten ne opinnot siitä. Ja kuvista aina tykkään, niin niitäkin olen tänne tyrkkinyt aika paljon, tulee harrastettua valokuvaottoa, mutta sitten näitä sen aikaiset kamerapuhelimet oli aika laadultaan kehnoja, että noista nyt ajatus käy kuitenkin selville, että olin tosiaan opiskelujen aikana, sitten olin siinä maatilatyöntekijänä ja lomittajana siellä Kitteen ja Tohmajärven alueella ja sitten siinä ihan koulun lähellä olevalla maatilalla niin olin sen ensimmäisen kesäharjoittelun ja sitten erikoistumisharjoittelun siellä Pohjois-Karjalan TE-keskuksessa peltovalvontojen avustajana. Ja siellä oikeastaan sitten tuli semmoinen, että joo, että olisiko sitten kuitenkin tavoite, että voisi olla vaikka se virkamiesura mahdollinen, että se jotenkin maatalouden työt kuitenkin niinku kiinnostavia oli, mutta sitten niinku tuossa sai semmoisen niinku kipinän siitä, että tuolla niinku voisi tuo virkamiesurakin olla ihan ok. Taisi joskus heittääkin silloin jo aikana, että tavoitteena, että olisi joskus tylsä virkamies, niin kyllä sitten toteutuikin lopulta. Sitten kun oli saanut ne agrologin paperit kätteen, niin heti ei tietysti ollut ihan suoraan agrologin töitä. Silloinkin tuli sitten tehty, että oli ihan tämmöisessä vuokratyöfirmassa ja tein tämmöisiä isolle mobiilioperaattorille tilauskäsittelyä ja sitten vastailin asiakaspalvelupuhelimeen ja semmoista työtä. Ja sitten oli myös pikkupätkäni ProAgria-palveluksessa, että oli silloin näitä viljelijäkoulutuksia, tuki-infoja, eli niitäkin oli siinä pitämässä. Ja no sitten kuitenkin siellä aukesi paikka Joensuussa uusi firma oli perustettu ja sinne sitten pääsin työkalu- ja varaosan myyjäksi, että se oli sitten jo vähän liippas tähän maaseutuunkin, että tosiaan aika paljon traktorin varaosaa ja työkoneen varaosia myytiin siellä ja muutenkin tämmöistä maaseutupuolen tavaraa enempi näihin työkaluja ja muun lisäksi. Ja siellä sitten vierähti se 3 vuotta. Ihan tykkäsin työstä. Sitten kuitenkin se vielä piili siellä takaraivossa, että olisiko niin kuin muuta. Ja se näin sitten, että haettiin tuonne Pelsen-Karjalan maaseutupalveluihin
maaseutusihteeriä. Ja tulin sitten sinne valituksi ja siitä alkoi se työ ja se oli kyllä mukavaa työtä siellä, että pääsin tavallaan siihen sitten tähän hallinnolliseen puolelle enempi ja siis siellä sitten kaikenlaista muutakin maaseudun kehittämistyötä ja aika monenlaisia työtehtäviä oli ja tietysti nämä välillä maassakin pääsi käymään siellä, että sitten käytiin näitä hukkakaaratarkastuksia ja vielä satovahingotkin oli silloin jonkin aikaa arvioitavina ja tietysti sitten nämä vähän ikävät nämä petovahingotkin tuli sitten siellä tutuksi, että niitäkin käytiin katselemassa. Ja silloin alkuaikaan niin tämä paperin määrä tuolla maaseututoimistossa oli aika valtava, että siellä kirjoiteltiin kyllä paljon ihan päätöksiä sitten kynällä alle ja tukioikeuden siirrot ja muut. En muista paljonko sitä nyt oli sitten näitä, mikä se suhde oli siinä, että paljonko tuli sähköisesti ja paljonko paperilla niitä hakemuksia. Että kyllä se oli jo valtaosa palautti ne sähköisesti tuolta vipupalvelun kautta ne tukihakemukset. Mutta kyllä niitä sitten vielä kuitenkin paljon oli niitä paperihakemuksiakin, että niiden kanssa sitten meni aika paljon aikaa. Sitten aika lailla alkoi muuttumaankin siitä nopeasti se homma, että sitten tuli se ohjelmakausi vaihtui ja entistä enemmän meni näihin sähköisiin palveluihin myös ne asiat niin kuin myöskin sitten siellä toimistolla ja sekä viljelijöiden hakemuksissa. No, tietyt asiat pysyy paperilla vielä kuitenkin aika pitkäänkin. No sitten siinä oli jo muutaman kerran oli tuolla Pohjois-Karjalan ELY-keskuksessa, eli se TE-keskus oli muuttunut ELY-keskukseksi siinä jossakin vaiheessa, niin sinne hain sitten, kun silloin oli paikka auki, niin kun siitä oli jäänyt kuitenkin semmoinen ihan sieltä harjoittelupaikkaan niin ihan semmoinen hyvä tuntuma siitä paikasta, niin sitten päätin hakea sitten tuonne ELY-keskukseen ja tuli sinne valituksi vuonna 2017 ja siellä sitten vakituinen virka on ja on yhä edelleen, että nyt on tosiaan virkavapaalla sieltä ja valtiolla on tämä hyvä systeemi, että voi saada virkavapaata, kun hoitaa toista virkaa sitten toisessa valtion työpaikassa tai virastossa, niin se mahdollistaa sitten tämä, ja että pystyy, niin kun nyt tuli tämä ohjelmakauden vaihdos taas, niin pääsi sitten tuonne ruokavirastoon. Ja siellä nyt on sitten Vipumobiilin kanssa aika paljon askarrellut tässä 2,5 vuoden aikana. Ja nyt sitten tämä pesti loppuu sitten nyt tämän vuoden loppuun, että sitten on taas tammikuun alusta niin pallaan tuonne ELY-keskukseen. Joo, valtiolla tosiaan niin kun saa sen virkavapaan ja myös kaikki lomat säilyy sitten koko aika siinä, että ei aina, jos vaikka vaihtuikin tuo paikka, niin lomat ja muut niin kuin pysyy samana, että se on ihan mukava sekin, että kuitenkin se kesäloma on ihan mukava pitää joka kesä. Ja oikeastaan sitten edelleen haluan kehittyä agrologina ja uralla, että tällä hetkellä on opiskelemassa näitä ylemmän ammattikorkean opintoja tuolla Savoniassa ja pakkohan se on kehittyä, jos vielä tässä yli 2 vuotta pitäisi tätä työuraa eteenpäin, että tässähän kerkiää monta ohjelmakautta vielä nähdä, että mitä sieltä
minkälaiseksi tämä maaseutu muuttuu ja minkälaiseksi tämä, niin kuin, minkälainen poliittinen tahtotila on, että mihin suuntaan sitä lähdetään viemään, että vieläkin se on tämmöinen tukipainotteinen järjestelmä vai tuleeko siihen jotakin muuta vaihtoehtoa, että se on ihan mielenkiintoista nähdä, mutta kyllähän tämä niin kuin vahva, sanotaanko tässäkin jo sen reilu 10 vuotta, mitä on ollut tässä hallinnon puolella töissä, niin kyllä tämä digitaalisuuden kehittyminen on ollut ihan älytön ja niitä mahdollisuuksia on todella paljon, mihinkä se niin kuin voi mennä, että niin kuin, tietysti nyt on jo puhelimet ja satelliitit käytössä, että tarvitseeko sitten kohtapuoliin enää hakeakaan mitään tukea, että ne tulee jo valmiiksi esitäytettynä vaan, että ne hakemukset, että sen saa nyt nähdä. Sitä en tiedä, että mikä on se suunta. Ja kyllä niin kuin näen, että niin kuin tämä agrologikoulutus antoi itselle semmoinen tosi hyvän pohjan, niin kuin niin kuin tavallaan sitten kehittää itseensä niin kuin ammatillisesti. Siinä se on niin monipuolinen se koulu, että siellä tulee niin kuin vähän kaikesta ja niin kuin niitä näkemyksiä eri puolilta. Ja samaten itseni kohdalla näen, että nämä erilaiset työtehtävät, missä on ollut, niin näiden, niin kuin, ne on tuonut sitä pohjaa ja niitä näkemyksiä, että pystyy niin kuin, sanotaanko pikkusen paremmin asettumaan sitten, kun varsinkin noissa valvontatehtävissä ja muissa vielä on sitten aika semmoisia haastaviakin asiakaspalvelutilanteita, niin pitää niin kuin pystyä silleen se asettumaan sen vastapuolikin asemaan ja kyllä niin kuin semmoinen monipuolinen kokemus eri aloilta, niin se on ollut apuna siitä ja aika monenlaista hommaa sitä on sitten tullut tehtyäkin ja kyllä mä niin kuin uskoisin, että varmaan ei ole vielä viimeinen työpaikka tuo ELY-keskuskaan itselle, että ehkä sinne joskus vielä sitten haluaa kokeilla jotakin muutakin voi olla, että se on valtion palveluksessa tai sitten jossakin muualla, että en tiedä. Tai sitten katsotaan nyt, mihinkä tämä ELY-keskuskin on muutostilassa ensi vuonna, että mitä sitten, minkälainen virasto siellä sitten on 26 vuoden alussa, niin sekin jää nähtäväksi, että semmoinen, mutta kyllä niin kuin suosittelen tätä virkamiehenkin uraa kyllä, että siinä on ihan agrologi-opinnoilla pärjää tosi hyvin siellä ja semmoista käytännön läheistä osaamista tulee. Tässäpä oikeastaan tämä minun tarina, että äkkiähän tuo aika tässä luiskahti, että nyt jos jotakin kysyttävää, niin... Juurikin näin. Kiitos Jukka. Linjoilla on sinulle yksi kysymys. Oletko kokenut, että suhteesi maatilallisiin on erilainen riippuen työpaikkastasi, oli se sitten maataloussihteeri, elyntarkastaja tai ruokaviraston työntekijä? Eihän se, samanlaisia ihmisiähän siellä on, että tietysti kyllähän, no joo, joutuuhan sitä nyt pikkusen miettimään sitten, että no esimerkiksi tarkastajana, että mitä sanoo, että mutta niin kun, kyllähän jos jotakin kysytään, niin siihen yrittää vastaus löytää tai selvitellään sen vastaus, että en oikeastaan niin kuin, ihmisenä varmasti osavallinen kaikille, mutta kyllähän joutuu vähän ottaa huomioon, että edustaa siellä sitä omaa virastoakin. Että hyvä. Yrittänyt ainakin olla semmoinen helposti lähestyttävä, että sillä on pärjännyt ihan hyvin. Kyllä. Kiitokset Jukalle alustuksesta ja varmaankin jäät tähän linjalle vielä, jos tulee tuossa kysymyksiä myöhemmin vai kerkeetkö olla mukana? Joo, kyllä. No niin.
hieno juttu. Mennään ohjelmassa sitten eteenpäin. Kuultiin agrologin moninaisesta työnkentässä jo tästä, ja sitten otetaan Mela-asiamies Teemu Laitakoski Melasta, ja katsotaan tuolta nyt sitten näytön jaon. Otan varmaankin tuosta. Näkyykö koko ruudussa nyt tuo? Näkyy, kyllä. Joo, me sovittiin, että nyt sitten Anne Helsingin päästä saa hoitaa tämän, niin näiden diojen vaihdon mä sitten sanon, kun on sen aika. Joo, hei vaan kaikille, ja mä olen Teemu Laitakoski ja nyt sitten toisena vuorossa, ja tiukkaa tekee, katsotaan sitten, Jukka piti hyvin aikataulunsa, että miten käy tässä mun kohdalla. Mä olen 52-vuotias agrologi, 72 syntynyt, ja nyt sitten kerron tässä sitten tästä omasta urasta, ja samalla tavalla nyt sitten olen koonnut tuohon seuraavaan diaan niin kuin tämän oman koulutustausta nyt ensin, niin voidaan sillä lähteä liikkeelle. Mä nyt sitten, se kävikin tosi jo ilmi, että olen tosiaan maatalousyrittäjien eläkelaitoksessa Melassa asiamiehen tehtävissä nykyään töissä, ja sitten täällä kotipuolessa, missä nyt esitystä pidän, niin mulla on maatila täällä Salossa, Salonkiskossa, ja olen voi sanoa melkein koko työurani niin vienyt sitten 2 työtä rintarinnan eteenpäin. Mutta tämmöinen alustus tähän, ja näitä koulutustaustaa tähän alkuun, niin mä olen silloin alkujaan sitten ylioppilaaksi täältä Salosta valmistunut vuonna 1991, ja jos ajatellaan sitä aikaa, niin lama alkoi oikeastaan juuri silloin, ja muistan myös sen, että koulutuspaikkoihinkin oli ihan jonkun verran tunkua, ei siis pelkästään maatalouden koulutuspaikkoihin, vaan ylipäänsä, koska työttömyysluvut oli aika hurjaa siinä 90-luvun alkupuolella, ja ihmiset haki uusia vaihtoehtoja sitten tuolla työmarkkinoilla ja näin. Mut silloin sitten niin lukion jälkeen täältä maatilalta, mistä mä tulen, meitä on 3 lasta, mä oon nuorin ja 2 vanhempaa siskoa, ja se oli oikeastaan hyvin semmoinen, ei sitä oltu varmaan edes paljon keskusteltu, että vähän oletettiin, että minä olen sitten se nuorimpana, kun 2 muuta oli jo lähtenyt muita aloja opiskelemaan, niin sitten sitä maataloutta pitäisi opiskella, ja tuo aikahan oli sitten semmoinen, tätä en tietysti näe, että kuinka paljon meillä on omanikäisiä kuuntelijoita ja kuinka paljon on nykypäivän opiskelijoita, nuoria täällä, mutta tuo aika silloin oli niin, että siihen aikaan ei voinut suoraan lukiosta hakea maatalousopistoon, vaan siinä elettiin, siinä on sellainen määrätty pieni periodi, jossa oli niin, että lukion käyneiden on käytävä vähintään sitten se 1 vuoden mittainen viljelijälinja, johon minäkin sitten tuohon Turun kupeeseen Tuoron maatalous- ja puutarha-oppilaitokseen Piikkiöön menin, ja meitä oli pieni ryhmä siellä, olikohan meitä 2-13 opiskelijaa, ja siellä oltiin sitten se 1 vuosi, ja monta kertaa olen jälkeen ajatellut, että kuin hyvä systeemi se silloin oli, että se vuosi piti siellä olla, että jos mä ajattelen mun nykyistä vähäistä tietämystä vaikka kotieläintaloudesta, lehmistä, sioista, kanoista, niin se tulee mulla kyllä aika pitkälti ton maatalousoppilaitoksen kautta. Se ja monet muut käytännön työt, että täällä meillä kotona maatilalla meillä oli aina ollut yksi ulkopuolinen työntekijä täällä, joka sitten pitkälti hoiti vielä ne hommat niin, että vaikka olisi kovin pellolle halunnutkin
äästämään tai kyntämään, niin ei aina sitä ylimääräistä traktoria sitten kuitenkaan nuorelle isännälle siihen löytynyt, vaan sitten toiset teki niitä töitä. Toi oli siinä mielessä ihan hyvä, että tuli tämmöinen käytännönläheinen alku siihen maatalousopintoihin ja sitten sen, oliko se 5 vai 6 kuukautta silloin sitten se harjoittelu, mikä piti siihen päälle sitten tehdä, niin sen mä tein tämmöisellä lihasika kautta häkkikanala tilalla, jota edelleen kiitän kyllä siitä, että tuli edes se hitunen sitten sitä sen puolen hommia nähtyä silloin. Ja siitä sitten välittömästi heti perään niin 92 syksyllä päädyin sitten hakemaan agrologiksi ja oli näin, että Mustialaan hain, en päässyt sisälle, jäin Varasioille, vaikka sitten kun oli koulu alkanut, niin sitten olisikin paikka ollut. Mutta siinä vaiheessa olin sitten jo, kun totesin, että en sisälle päässyt, että Turussa on tämä ruotsinkielinen maatalousopisto silloiset nimetään Högre Svensk Lantbruksläroverket ihan siinä Samppalinnan puiston kupeessa kaupungin keskustassa, mikä oli vuodesta 1916 lähtien siellä ollut. Ja me täällä Kiskossa taas, missä mä asun, niin ollaan, tästä on nyt semmoinen 15 kilometriä tuohon Raaseporin rajalle, mistä sitten vanhat Pohjan ja Karjaan kunnat, Tenhola on siinä, niin alkaa ja ollaan sillä tavalla ruotsinkielisen alueen rajalla, että se oli ehkä määrätyllä tavalla luontaistakin, että miksei sitten lähtisi opiskelemaan, vaikka oli täysin suomenkielinen, niin sitten på svenska. Ja sinnehän sitten lähdin ja siihen aikaan oli ensin tämä karjaharjoittelu heti siihen alkuun, olikohan se sitten 4 kuukautta muistaakseni, niin sen mä tein sitten saman yhdistettynä kielikylpynä sitten tuolla Tenholassa, niin semmoisessa Lindön kartanossa, missä silloin jo 92 syksyllä täytyy mainita, niin oli pihattonavetta ja 140 lehmää. Ja traktorilla ajettiin ja ruokittiin eläimet siellä sisällä ja oli 12 lehmän lypsyasemat ja muut, että se oli ihan mielettömän hienoa päästä semmoiseen. Niitä ei kuitenkaan 90-luvun alussa juurikaan paljon täältä Suomen maasta löytynyt. Ja sieltä jälleen harjoittelun kautta niin just sanon, että se oli niin kuin, kun se oli pelkkää karjaharjoittelua koko syksy, niin jonkunnäköinen käsitys toivon mukaan sitten tuli siitäkin työstä. Ja näin. Mutta sitten opinnot jatkui Turussa ja siellä vierähti sitten se pari vuotta ja 94 jouluksi sitten valmistuttiin sitten sieltä koko vuosikurssia. Ja siinä vaiheessa oli tietysti sitten jo kielitaito kyllä kehittynyt ja voi sanoa, että se ensimmäinen puoli vuotta oli todella takkusta. Et vaikka oli niin kuin kuitenkin ihan hyvä lukionpäästäri ja nimenomaan ruotsin kielen osalta hyvä, niin kyllä se vaan sitten kun ammattisanastoon mentiin, niin siinä oli vähän ne omat haasteensa. Mutta muistinpanoja päivittäin tehtiin ja iltaisin niitä sitten vähän käänneltiin, jos ei kurssikaverin kanssa, niin sitten sanakirjan avulla. No sitten 94 jälkeen, kun silloin valmistuin, niin siinä ei ollut sitten kuin pari viikkoa väliä, niin menin armeijaan. Sen mä oon käynyt Uudenmaan prikaatis Tammisaaressa ja alikersanttina tulin sitten sieltä 11 kuukauden jälkeen ulos. Ja sitten tämä on tavallaan pohjakoulutus ja sitten, että mitä nyt työuran aikana on tullut käytyä, niin sitten on ainakin sitten toi 2008 mä suoritin tuolla Hämeen ammattikorkeakoulussa niin tuon ammatillisten aineiden aineopettajatutkinnon ja sain sitten paperit siitä, eli että on mahdollisuus tai pätevyys sitten ammattioppilaitoksissa ja ammattikorkeassa opettaa sekä aikuisia että nuorisoasteen. No nykyään niitä ei paljon enää edes erotella, mutta siihen aikaan oli kuitenkin näin, että siellä erikseen luettiin aikuispedagogiikkaa ja sitten nuorten juttuja. No sitten työuran ohella tässä on sitten vielä niin myöhemmin niin kävin Aalto-yliopistossa tämmöisen, kun on ollut pankissa töissä, niin sijoitustuotteiden tämmöisen palvelututkinnon, minkä
pankin ihmisiltä edellytetään. Se ei ollut mikään ihan helppo yksinkertainen nakki. Siinä käydään läpi kaikki sijoitustuotteita ja lainsäädäntöä ja tämmöistä, mutta kenelle vaan voi sanoa, että ihan yleissivistävää tietoa kyllä, jos sen puolen asiat kiinnostaa, niin se on mahdollisuus siellä avoimella puolella opiskella. Ja sitten laitoin tuohon vielä 2017 niin tämmöistä ehkä yleissivistävääkin sitten työelämään liittyen, niin olen käynyt Vakuutusväenliiton järjestämän luottamusmies peruskoulutuksen. Tämän lisäksi on sitten tietysti eri työtehtävien kautta niin vuosien varrella ollut monia erilaisia koulutuksia sitten siihen itse työhön liittyen, mutta tuohon mä nyt laitoin nämä pääpiirteittäin nämä, mitä nyt sitten on näitä tärkeimpiä ollut. Jukka tuohon totesi, että mitä sitten jatkossa, että voisi yönkkiä, niin mulla sitten olisi varmaan se, että olisi hyvä vaikka se amkkipaperi hommata, mutta en tiedä tuleeko ikä jo vastaan tässä. No sitten tässä on tämä mun koottu työhistoria tälle dialle ja silloin heti 95, kun olen armeijasta päässyt, niin sain sitten ensimmäisen työpaikkani Turusta Pharma maaseutukeskuksesta, missä 5 vuotta olin talousneuvojana. Tein siis maksuvalmiuslaskelmia pitkälti. Se oli sitä aikaa, kun EU-aika alkoi ja investointituet tuli paljon sillä alueella, missä toimin Loimaan seutukunnassa pitkälti, niin se oli paljon sikaa ja kanatilojen laajennusmaksuvalmiuslaskelmia, eli haettiin tuota investointitukia sitten siihen, että lähdettiin sitä sikalakokoa kasvattamaan. Toki muitakin, mutta se oli paljon sitten sitä. Ja joka päivä tilakäynnille milloin mihinkin. Mä muistan, että parhaimmillaan oli 5 viikkoa kalenteri aina ihan koko ajan, vaan viikosta toiseen täynnä joka ainoa päivä asiakaskäynti, kun niitä hommia tehtiin. No sitten siihen liittyisi hieman viljelysuunnittelua, jonkun verran lohkokorttisysteemi ja lohkomuistiinpanot tuli silloin, niitä käytiin tekemässä viljelijöiden luona ja sitten myöskin näitä siemenviljelytarkastuksia sitten kesäisin. Sen täytyy sanoa, että miksi mä tuon ensimmäisen työpaikkani tuota sitten heti armeijan jälkeen sain, niin se liittyisi varmaan siihen, että mä sen opistoajan erikoistumisharjoittelun tein sitten maaseutukeskuksella silloin tuossa samaisessa paikassa Turussa. No sitten vuonna 2000 niin olen tehnyt tilakaupat vanhempieni kanssa täällä maatilalla ja siitä lähtien on sitten 2000 vuoden alusta niin pyörittänyt sitten tätä, eli mulla on siemenviljanviljelyä ja metsätaloutta tää sitten ja niiden kanssa on sitten menty ja jonkun verran vuosien saatossa on vähän tilakoko laajennettukin ja niin peltoa kuin metsää ja tehty konehallia ja rakennettu kuivuria ja tämmöisiä juttuja tässä on ollut sitten vuosien varrella. Ja sen jälkeen sitten kun olin tuon 5 vuotta ollut tuolla talousneuvojana, niin alkoi tuntua siltä, että jotain muutakin voisi tehdä ja muutaman yhteen sattuman kautta niin sain sitten vähän vihiä, että Raisioyhtymässä haetaan pitkäaikaiselle viljanostajalle, joka jäi koko päivän toisen viljelijäksi, niin tämmöistä jatkajaa ja tulin valittua sitten sinne ja 2000 keväällä ja 2001 syksyllä sieltä sitten kyllä jo lähdin pois, että se jäi semmoiseksi vajaan 2 vuoden jutuksi, mutta mitä siellä oli niin tietysti se oli sitä viljelysopimusten tekoa. Tohon aikaan oli vielä tärkeää, että ihminen omistaa Raisioyhtymän osakkeita ja sen mukaan kuinka paljon niitä omisti, niin esimerkiksi pystyisi sitten saamaan malla suoraan sopimuksia ja itsellensä ja näin, niin niitä asioita käytiin läpi ja sitten sekä suoraan sopimusviljelijöitä että sitten viljaliikkeitä ympäri Suomenmaan, niin tätä viljaa sitten hankittiin. Mielenkiintoinen duuni siinä mielessä, että pääsi Mallastamon porukan kanssa yhteistyöhön siinä, että kun he teki isoja kauppoja isoille ulkomaalaisille panimoille,
niin pääsisin mukana seuraamaan sitä, että mitkä ne kaikki laatukriteerit ja speksit on, että millaista juuri joku määrätty panimo Raisiota haluaa. Ja sitten lähdettiin metsästämään just sen laatusta viljaa ja mistä päin sitä saadaan ja näin. Ja mitä lajikkeita ja tämmöistä. No se oli se Raision aika, ja sitten silloin kun mä Raisiosta jäin pois, mä tein myös Raisiossa noita siemenviljatarkastuksia Raision sopimusviljelijöille, niin kun mä sieltä jäin pois, niin mä sitten silloiselta Eviralta, nykyiset ruokavirastot, sitten hain lupaa, että saisinko mä nämä omat yksityiset viljatarkastaja-oikeudet, ja ne sitten sain, niin olen sitten siitä lähtien aina kesäisin tehnyt niitä hommia. Tässä kuluneena ainakin kesänä niin taisi 400 hehtaaria olla, kun tein. Se on mielenkiintoinen työ, vaikka tiukka rupeama silloin, kun sen aika on, mutta se on mielenkiintoista päästä näkemään uusia lajikkeita ja miten ne kenelläkin kasvaa ja mitä mieltä ne viljelijät siitä on, että mikä nyt olisi hyvä ja mikä ei. Ja siinä mielessä niin kuin se on semmoista palkitsevaa ja siitä saa myös itsellensä sitten kyllä monenlaista tietoa ja hyötyä, kun omaa tilaa viljelee. Anne, huikkaa välistä 5 minuuttia, tee mulla vielä aikaa. Kyllä, ja sitten sen jälkeen, kun tämä oli työ nähty, niin mulle tuli mahdollisuus siirtyä entisen opinahjooni, eli sinne ammattikorkeakoulun Noviaan, ensin Turkuun ja siitä Tammisaareen, niin maatalousekonomian ja kasviviljelyn maikaksi. Ja siellä sitten meni toi 13-14 vuotta, eli olen sen ajan nähnyt sitä, mitä koulutyö on ja mitä nuoret agrologiopiskelijat ajattelee koulun penkillä ja miten niin sit, mitä mielenkiinnon kohteita niillä on ja mihin ne haluaa sijoittua ja näin. Se on ollut semmoinen mun pisin työrupeama, jos katsotaan tätä. Sen jälkeen mä olin Agrologien liitossa Katja Rajaojan sijaisena vajaa 2 vuotta järjestösihteerinä. Ja sieltä sitten siirryin maatalousyrittäjän eläkelaitokseen Melaan asiamieheksi. Ja olin tuon 3,5-4 vuotta siellä. Ja sen jälkeen siirryin täällä Salo-Kemiö-alueella niin Someron säästöpankkiin maatalousrahoituksen asiantuntijaksi. Siihen työhön kuuluu tietysti uusi asiakashankinta, olemassa olevien asiakkaiden, maatalousasiakkaiden laina-asioiden hoito, kokonaisvaltainen asiakkaiden hoito siinä mielessä, että ei siinä hoideta vain sitä itse viljelijää, vaan siinä hoidetaan usein sen koko viljelijäperheen rahoitusasioita ja monia muita. Puhutaan edunvalvontavaltuutuksista, on sijoitustoimintaa tämmöistä. Ja sen työn jälkeen niin siirryin takaisin tänne Melaan, missä nyt sitten olen nyt uudelleen ollut 3 vuotta. Eli hoidan pääkaupunkiseudun, Lohjan, Salo-Paimioseudun plus Ahvenanmaan alueelta niin viljelijöiden MYEL-vakuutuksia, alkavien yrittäjien vakuutuksia ja sitten olemassa olevien viljelijöiden MYEL-vakuutusten päivitysjuttuja. Se on tärkeää, että se MYEL-työtulo pysyy niin kuin kuosissa siinä, että jos tilalla asiat muuttuu, niin myöskin sit katsotaan, että se työtulo vastaa sitä ja sitä kautta se asiakkaan sosiaaliturva on niin kuin oikealla taholla. Niin näitä juttuja ja tietysti avustetaan sitten siinä, että jos jollekin viljelijälle sattuu tapaturma tai tulee sairaustapauksia, niin mitä sitten tehdään ja mitä hyötyä siitä MYEL-työtulosta ja sen oikeasta tasosta sitten asiakkaalle on. Ohjeistetaan, että mitä voi hakea meitä tai mitä voi hakea Kelasta ja näin päin pois. Niin se on niin kuin tämä mun nykyinen työ ja siinä nyt sitten koitetaan olla ja pysyä. Vaihda vaan kalma. Joo, tässä oli ihan lyhyt kuvaus siitä, että luottamustoimistokin saa verkostoja työelämään. Mä oon tähän nyt koonnut ihan vaan listanomaisesti. Siinä näkyy, että mä oon ollut paljon tämän agrologitoiminnan mukana niin paikallisyhdistystasolla kuin nykyään sit Agrologien liiton hallituksessa istun.
Sitten on tullut oltua tuolla ruotsinkielisen agrologiyhdistyksen sihteerinä aika pitkä tovi. Ja vähän ProAgrian ja lähivakuutuksen puolellakin on tullut vuosien saatossa istuttua. Ja nämä on niin semmoisia tärkeitä, missä tietysti on tavannut muita agrologeja, mutta myös muita alan ammattilaisia ja sitä ajatusten vaihtoa. Ja niistä on kaikista kyllä ollut hyötyä, mä sanon näihin kaikkiin töihin. Esimerkiksi nyt, että enpä tiennyt lähivakuutuksen hallituksessa istuessani jonain päivänä tekeväni töitä Melassa, ja siitä on kyllä monta kertaa ollut hyötyä, että ihan ymmärtää, miten vakuutusyhdistykset oikeasti toimii ja näin. Ja sitten vimppa vielä, niin näitä Anne sanoi, että jotain huomioita opiskeluajalta ja vuosien varrelta, niin mitään päällimmäisenä mieleen, niin mä haluaisin niin kuin esiin nostattaa tämän kielitaidon merkitystä, että se mahdollistaa paljon, että mä oon ainakin, se on ollut mun, jos ajattelen Melan työtä, pankin työtä, Raision työtä tai sitä koulun työtä, niin kaikissa niissä on ollut niin kuin punaisena lankana se, että on se ruotsin kielen taito. Se on ollut niin kuin hämmästyttävää, mitä ehkä silloin ajatellut, kun opiskelemaan meni. Se on sama, on se sitten englanti, saksa, ruotsi, mikä tahansa kunhan, niin se mahdollistaa paljon ja auttaa eteenpäin. No sitten se, mikä oli mun mielestä tärkeää opiskeluajassa, niin on tietysti se, että asuu pois kotoa ja se auttaa itsenäistymään ja jollakin tavalla siihen arjen hallintaan vaikuttaa ja opettaa vastuunkantoa. Mahdollistaa harrastuksia. Mä olen tosi tyytyväinen, että mä sain Turussa opiskella. Silloin mä ajattelin, että onko tämä mulle ainoa aika, että mä maaseudun lapsena voin asua, elää ja kokea kaupungissa, mutta se loppujen lopuksi mennyt 12 vuoteen, niin kauan mulla siellä asunto oli. Että se ei ollut mikään sisäoppilaitos, kun monet siihen aikaan oli. No sitten toi, että me valmistuttiin EU-ajan kynnyksellä, se loi määrätynlaisia haasteita, ei alkuun ehkä ollut niin paljon työpaikkoja, mutta myöskin se, että sitten loppujen lopuksi toi paljon niitä työpaikkoja. Ja tämmöisenä pienenä juttuna tähän voi sanoa, että silloin 94 jouluna, kun me valmistuttiin, niin koulu tilasi meille Turun työvoimatoimiston edustajat paikalle ja me opeteltiin täyttämään työttömyyspäiväraha-anomuksia, koska valmistumme agrologiksi ja Suomi liittyy 2 viikon päästä EU-hun ja sitten on vähän niin ja näin, että onko näitä työpaikkoja. Se oikeasti näytti silloin vähän siihen alkuun siltä, mutta nyt me tiedetään kaikki, kuin se on mennyt. No sitten nämä opintojen kautta tulleet verkostot on tietysti ollut koko ajan hyödyllisiä, tuntee ihmisiä sieltä täältä, ja noin harjoittelujaksojen merkityksen mä nostinkin sitten jo tuossa aikaisemmin esille, että niihin kannattaa ainakin nuorten panostaa silloin, kun ne miettii, mihin ne lähtisivät opiskelemaan tai harjoittelemaan. Niistä voi kehkeytyä sitten se ensimmäinen työpaikka. Ja sitten tämä, että mun työura on ollut varsin vaihteleva ja kannustan siihen, että pitää uskaltaa kokeilla ja myös vaihtaa, jos siltä tuntuu. Ja niin kun huomasitte, niin olen myös vaihtanut takaisin Melaan. Sekin kertoo jotain. Näin. Ja tämä näin, että se elinikäinen oppiminen, että pidetään se mielessä, että seurataan aikaa ja ollaan niin kuin uteliaita työelämälle ja tulevaisuudelle, niin mä väittäisin, että se kantaa aika pitkälle. Kiitos. Menikö paljon yli? Kiitos Teemulle. Vähäsen mentiin yli ja itse asiassa ehdotan, että me toimitaan niin, että jatketaan tästä suoraan Leenan osuudella ja jätetään mahdollisimmat kysymykset sitten sinne viimeisen osuuden jälkeen. Eli Katja varmaan katkaisee nauhoituksen tässä kohdassa.